Okidoki, tässä on lyhyt sepostus, mikä tämä softa on, eli Binaural Capture Tool. Tämähän niinkö toistaa ja tallentaa erilaisia näytteitä, mitä nyt ikinä haluaakaan. Siinä voi määritellä, mitkä on lähöt ja mitkä on tulot. Sinne saa useampia mikrofoneja tai keinopäätä, mitä ikinä haluaakaan laittaa. Ja on Wasabi-moodit sun muut. Nyt mulla on täällä vain yksi pää käytössä, eli yksi korvapari. Tosta kun laitetaan mittari päälle, niin nähdään, että missä tasot pyörii. Voidaan testata vähän soundia. Joo, se toimii hyvin, mitenhän takaa. Sieltäkin pärisee. Ja joo, korvat toimii. Okei, sitten voidaan ladata sinne vähän näytteitä. Tosta kokeillaan. At that time in Germany in 69-7 toimii taas musaat ja at that time in kajarien ohjaus toimii. when I was 15, 16, when I really started. Toimii, okei. Kaikki kunnossa. Tässä näkyy sitten, että kuinka pitkä pätkä se on ja jos siellä on hiljaisuutta, niin sekin indikoituu tuohon. Voidaan katkaista, että laitetaan vaikka 4 sekunnin pätkä tosta. Ja toistetaan vaan tuo speech-versio. Laitetaan vaikka vasemmalta keskeltä, sitten siirretäänpä surround oikea ja taas back lefti. Noista toistetaan ja en muuta kuin pyörimään ja tallentaa. Muistetaanpa laittaa tänne joku pää, mitä nyt käytetään. Käytetään päätä. Ja sitten vaikka näin. Oho, kapslokki unohtui. Tuohon voi laittaa, mistä se kulmassa pää on nyt ja se osoittaa eteenpäin. Ja sitten korko. Tänne voi laittaa montako kierrosta me halutaan mittauksia ottaa. Otetaan 1 lämpötila, session nimi, demo vaikka. Ja tuolta voidaan valita sitten kansia, mihin me halutaan tallentaa. Pannaanpa tänne johonkin. Vaikka tonne noin. Ja play and record. Varmistetaan asetukset. Nämä on tärkeitä, kun kerätään dataa enempää, että tulee sitten oikein. When I was 15, 16, when I really started to play guitar, I definitely wanted to become a musician. When I was 15, 16, when I really started to play guitar, I definitely wanted to become a musician. Keskeytetään, koska tuo mun 4 sekuntia ennen läpi. Taisin unohtaa painaa enteriä. Meniköhän se nyt? Ilmeisesti pannaan 3 sekunnin pätkä, sama juttu. When I was 15, 16, when I was 15, 16, when I was 15, 16, when I was 15, 16. No niin, siinä tuli sessio talteen monolla. Täältä voi sitten muodostaa stereopareja miten haluaa. Esimerkiksi voidaan laittaa L ja etu L, eli etupääkajari vasen ja sitten back lefti yhteen sama toista kuvia. When I was 15, 16. Voi tehdä ihan näin ja no, tuo nyt Virtual Top Channel routing tuo pitää näyttää vielä kohta. Täällä on vielä gruppi erikseen, eli pannaan vaikka kaikki takakajarit tuolla toistamaan. When I was 15, 16. No,
musiikkia välillä on vähän mielenkiintoisempaa. Tuosta teleettä ja pannaan vaikka 5 sekuntia tohon. Noin. Seuraava jutska, minkä voisi näyttää, on tää mono. Pannaankin Virtual Top Channel Routing. Tämä on idea semmonen, että koska Windowsissa ei voi ohjata noita kanavia tonne toppiin ihan suoraan, niin tämmönen kepulikonsti, eli kierrätetään SL, SR, PL, PR tonne ylös. Ja tämä ei käytännössä tee mitään muuta kuin tuohon tiedostoihin muuttaa nimet. Eli voi tavallaan ohjata uudelleen, mutta tämä kannattaa sitten tehdä niin, että ottaa pois tuo kaikki DSP-korja, se käyttää vaan Pure Directi modeja, koska siellä on erinäköisiä korjaamia päällä, niin se vaikuttaa siihen, miten se toistaa, ja se on parempi sitten, että kytkee ne pois päältä, että kattokaiuttimet toistaa enemmän oikein. Tätäpä nyt on turha sitten pyörittää, koska nyt vaatisi sen tosiaan, että minä menisin tonne ja vaihtaisin piuhat vahvarin päähän, mitä en kyllä nyt tässä demossa ala tekemään. Hypätään siis Subsequence-juttuun. Täälläkin tämä juttu näkyy, mutta ei tarvitsisi välttämättä näkyä, että katsoa, jos ottaisi pois. Pannaan vaikka pari supparia, ja nyt kun suppareita toistettaisiin, niin otetaan sweepillä niin kuin revissä, eli pannaan suppareista tuolta sweepia ja sitten lähdetään toistamaan. Niin, eli nyt suppareiden kanssa monesti tulee se että pitää sammutella niitä tai vahvareita. Hyvässä tapauksessa irrotella johtojakin, niin täällä on tämmönen viive ja odotellaan, että ollaan valmiita ja sitten triggeröidään se päälle. Ja nyt se mittasi sen, mulla on kaikki 4 supparia päällä, niin kuulostaa kyllä siltä, että niin ei tule niinku yhdeltä supparilta, mutta taas tullaan stoppiin ja voisi valmistella suppari numero 2 ja mittailee sen. No niin, sekin meni. Tosiaan kansiota löytyy sitten, kun niitä menee katsomaan, niin avataanpa tää tässä. Oikea paikka. Ne tallentuu tänne. Tänne tuli supparimittaukset ja siinä datassa näkyy sitten mitä on mitattu ja kulumat, tiedoston nimi ja sitten monesko kerta, jos otetaan useampia toista kertoja. Ja vielä täältä löytyisi RIRI, eli käytännössä sweepiä. Avataanpas tuosta uudelleen, pannaan tuo pois ja sweepataan vaikka tuosta pari kajaaria. Noin. Joo, tuossa olisi reverb tail, eli siinä voisi määritellä, että kuinka pitkä hännä se sitä tallentaa. En muista mikä revissä nyt vakiona, mutta pari sekuntia nyt riittää ihan varmasti, vaikka olisi kuin kaikuinen huone kotioloissa. Itsehän voisi siirtää omassa huoneensa pilkkua tuosta ja pistää 0,2 apauttia rallaan. Ja mitäs muuta? No joo,
record mode, että sitä voidaan erikseen ottaa vielä, jos haluaa jostain syystä ottaa tavallaan yhden korvan vain, eli tallentaa monoon, niin sekin onnistuu. En ole vielä testannut, että jos liittäisi umiikin tähän, että miten se käyttäytyy, mutta periaatteessa pitäisi toimia aivan hyvin. Ja sitten täällä on vielä headphoneille oma juttu, jos haluaisi mitata niin keinopäällä kuulokkeita, niin sekin onnistuu. Ja tuossa sanoin, että jos ajattelisi, että onkin semmoinen tilanne, että on vaikka 2 päätä, keinopäätä. Eli tarkoittaa, että sitten pitäisi olla noin 4 inputtia 2+2. Tässä mikä mulla on tää halapa äänikortti. Tässä on 4 kanavaa, eli periaatteessa voitte muuttaa niin kuin näin, että siellä olisi, mutta toiseen kanavaan kun ei ole kytketty mitään, niin taso pysyy alla. Ja nyt kun olisi tämmöinen tilanne, niin tänne voi sitten laittaa vielä eri kuulokkeet, mikä voisi yksilöllisesti kirjoittaa tänne näitä, että on sitten eri. Jaha, tuossa nyt ehkä on joku bugi, pitää tarkkailla, että tarkistaa mikä homma tuossa. Joka tapauksessa niin paljon kuin audio interface antaa inputtia, niin periaatteessa niin monta kanavaparia sinne voi laittaa, että vaikka joku 16 kanavainen äänikortti, niin saisi 8 päätä sinne, että jollekin, joka testaa semmoisia kuulokkeita vaikka, niin se olisi aika kätevä, että jos on paljon vaan laitteistoa tarjolla, niin pystyy mittaamaan yhdellä softalla nopeasti kaikki. Semmonen hommeli, että mitäs muuta tästä sanomaan, kun että mun mielestä tää on ollut aika kätevä, kun on kerännyt dataa nyt itse ja näin. Niin, ja tosiaan onhan täällä tää Free Record-nappi, eli tallennetaan ihan mitä korvat nyt tallentaa. Just tämä mummoline ja porina, niin tää kaikki menee tonne talteen ja tallentuu suoraan tiedostoon ja siihenkin tiedostoon sitten laitetaan nämä tiedot mitä täällä on. Tämä on siksi, että jos mä haluan vaikka soitella jostakin musiikkipalvelusta, striimata musaa ja haluan sitä niin kuin tallentaa tällä, mutta en halua kierrättää tämän softan kautta mitenkään. Ajatellaan vaikka Atmos-musaa, mikä on käytännössä mahdoton niin kierrättää sitä softan läpi, niin pystyn tallentamaan siihen dataan sitten esimerkiksi pään asennon justiinsa, että mihin suuntaan se pää on ollut. Nämä on niin kuin tämmöisiä käteviä featureita. Siinäpä se. Pitää keksiä sitten jotakin muuta, että mitä tästä voi näyttää. Esimerkiksi se, että miten nuo sweepit saa sitten vaikka reviin tuolta, niin sekin ihan onnistuu. Mutta katsellaanpa näitä myöhemmin. Moro!